Lähetyksessä tänään. Toisen kierroksen kampanjointi on jo täydessä vauhdissa. Rehnin ja Halla-ahon kannattajat ovat ratkaisevassa asemassa toisella kierroksella. Alexander Stubbin ja Pekka Haaviston kannatus vaihtelee eri puolilla Suomea. Lauha ja enimmäkseen poutainen sää jatkuu. Ja hieman myöhässä, mutta kuitenkin 7 uutiset. Oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Alexander Stubb ja Pekka Haavisto aloittivat toisen kierroksen kampanjoinnin heti ensimmäisen kierroksen tulosten selvittyä. Kummankin kampanja noudattelee ensimmäisen